Anteeksi, voitteko auttaa? Anteeksi, voitteko auttaa? Miten pääsen rautatieasemalle? Miten pääsen rautatieasemalle? Missä on lähin bussipysäkki? Missä on lähin bussipysäkki? Missä on metroasema? Missä on metroasema? Onko se kaukana? Onko se kaukana? Kuinka kauan sinne kestää kävellä? Kuinka kauan sinne kestää kävellä? Pitäisikö mennä tähän suuntaan? Pitäisikö mennä tähän suuntaan? Voisitteko näyttää sen kartalta? Voisitteko näyttää sen kartalta? Eksyin. Eksyin. Kiitos avustanne. Kiitos avustanne.